Tässä kohtaa kerrataan sitten, että mitä me ollaan käyty läpi ja mitä toimenpiteitä me ollaan sovittu puolin ja toisin tehtäväksi tämän tapaamisen jälkeen. Eli voidaan vaikka sanoa siihen aikaisempaan esimerkkiin liittyen, että käytiin läpi teidän tietoturvavaatimukset, todettiin, että meidän ratkaisu täyttää ne, havaittiin, että teillä isoimmat ongelmat tällä alueella on 1, 2 ja 3. Sitten kun mä esittelin meidän ratkaisun, niin huomattiin, että tämä meidän ratkaisu itse asiassa ratkaisee nämä teidän haasteet 1, 2 ja 3. Sitten sovittiin, että mä selvitän tämän teidän tietokenttäkysymyksen, mihin mä en osannut vastata, ja palaan siihen sitten sähköpostitse. Ja sitten te selvitätte tämän, että mikä on teidän irtisanomisaika nykyiseltä toimittajalta. Ja sitten Pekka soitat mulle, kun oot saanut sen selville. Tämän jälkeen on sitten aika selkeää, että kuka tekee ja mitä tekee tapaamisen jälkeen. Ja jos tämä on taas ikään kuin ruokkii avoimia kysymyksiä, että jollain tulee tässä kohtaa meille, että hei, siihen tietokantakysymykseen tuli vielä tämmöinen mieleen, että voit sä selvittää vielä tämän. Niin ei tule sitten sitä pingpongia sähköpostin tai minkään muun käteen jälkikäteen, kun te annatte vielä sen viimeisen mahdollisuuden. Mistä tulee J? Jatkosta sopiminen. Loistavaa. Eli jatkosta sopiminen on mun mielestä kaikista tärkein näistä vaiheista, mitä me ollaan käyty tänään läpi. Koska jos te ette sovi jatkosta, niin se oikeastaan kaikki muu on mennyt vähän hukkaan. Te ette missään nimessä halua olla tilanteessa, että te ette tapaamisen jälkeen tiedä, että mitähän nyt tapahtuu. Se on kauhein tilanne, mitä teille voi tulla vastaan. Skipatkaa muut vaiheet, mutta älkää tätä vaihetta. Yksi hyvä tapa edetä, tai mitä mä itse käytän, on kysyä vaan, että mikä on teidän mielestä paras tapa edetä. Mä itse yleensä tämän jälkeen, pienen hiljaisuuden jälkeen, ehdotan, että mun mielestä meidän paras tapa edetä on näin. Eli voisin vaikka sanoa, että mikä on teidän mielestä paras tapa edetä. Mun mielestä teillä on ihan selkeä tarve, joten tehdäänkö niin, että mä teen teille tarjouksen ja katsotaan se ensi viikolla yhdessä läpi. Miltä tämä kuulostaa? Sitten kun sieltä tulee kyllä, niin sanotaan, että hyvä, käykö teille torstaina 9.00, sama paikka. Sitten kun te poistutte tapaamisesta, niin kirjatkaa ne tärkeimmät pointit itsellenne ylös, jos ette ole jo tehneet sitä siinä tapaamisen aikana. Sen jälkeen koostakaa yhteenveto-meili, jonka lähetätte sille toiselle osapuolelle, jossa yhteenveto, mitä ollaan käyty läpi, ja sitten action pointit, eli minä teen nämä, te teette nämä, deadlineit molemmille, että milloin nämä tehdään ja miten ne toteutetaan sitten.